No niin, tervehdys taas. Ei ole varmaan ennen kuvattukaan näin hankalasti nuhuvia. Meinaa täältä ylhäältä päin. Virittelin siihen äsken taljan ja katsoin, että on sen verran hauska kuvakulma, että tästä voisi ottaa vähän kuvaa ja kädet täris. On tää mielenvikainen keli, 27 lämmintä ja ilmankosteus on niinku kasvihuoneessa. Mutta että kohta pääsee ottaa, nostaan tankiin ja simpukan ja noi pois tosta. Sitten ei olekaan kuin moottori enää muutamalla pultilla kiinni ja kissakin tuli siihen. Hei morris! Virri. Jaa, ei moikaan. Joo, no niin, nyt se tuli kuva. Niin, sitten pääseekin nostaa moottoria pois sieltä. Oli siinä muutama sähköjohto vielä. Niin ja toi hito siivapyörä täytyy ottaa pois. Tästä näkeekin, kuinka hienon näköistä toi diisseli on, mitä tuo tankista on tullut. Aikamoista mönyjää. Joo. Mutta hei, kuvataanpas tuota alhaalta päin, niin miltä se sieltä näyttää tämä projekti. No niin, nyt ollaan täällä maan pinnalla. Niin kerrasta osui vielä taljakin ihan oikealle linjalle. Niin kuin pitääkin. Joo, tuolla se on. Siellä on kolme tuommoista, olisiko noin jotain, vajaa 2 tuumaisia. Siellä helvetin leveitä lautoja, niin kyllä kestää varmasti. Ei toi nyt niin hirveästi paina toi simpukkasysteemi tankin kanssa. Onko 100 kiloa? En tiedä. Raidetaanko täytyy vielä irrottaa ja. Sitten jokaan kun tossa on pultti, tossa eessä on. Se on 4 pultilla kiinni enää tää kun ketjut kiinni ja nostaa pois se tosta nokalta. Ja hyvä siitä tulee. Taakse menevät noi sähköjohdot. Mikä toi menee? Se menee muuten virtalukolle tuonne. Ei kun valokatkaisija, tääkin on hajalla. Niin noin johdot irrottaa täältä. En mä tiedä näkyykö se, mutta että niin. Silloin tulee noin sähköjohdot. Kaikki tuon simpukasysteemin mukana, kun se tosta lähtee. Niin noin tulee silloin nousee matkaa. Ja nämä johdot, no, nämä vaan nostetaan tuolle puolelle, pirskuta. Tämä olisi jo tehty, mutta mä vähän tuossa selkääni teloin. Ei viitti sitten, kun tämä harrastus, niin väkisin vääntää. Mutta, ukkonen paukuttaa taas tuolla perkeleessä kanssa rikkoa paikkoja. Niin, siinä se mun kaveri on. Sano moi kavereille, seuraajille. Tässä on ollut vähän huolta ja murhetta. Mulla on ne 1,5 vuoden aikana 2 kaveria kissaa jouduttu lopettaa. Tiedän, kun toi Mettämanilta, se joutui se Mitsubishi lopettaa, niin otti aika tiukalle, niin kyllä se meikäläisellekin otti, kun ensin Kadi ja sitten Mirri jouduttiin piikittämään. Kyllä se, ne on kuin perheenjäseniä, että kuka sanoo, että ne on vaan eläimiä, niin ne ei tiedä asiasta hevon persettä. Joo. Niin, siivapyörä täytyy ottaa vielä pois. Ja sitten tosta toi sokka. Ja tää tappi, niin painaa tuota pihalle. Niin
Silloin se lähtee, nämä on jo löysällä, nämä puutit. Kyllä se siitä pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa lähtee purkaantumaan. Mutta nyt täytyy lähteä kattelemaan rallia. Harmittaa vaan se Rovanperän Kalle ulosajo, mutta tekevälle sattuu. Vauhti kun kasvaa, niin vahinko jo käy. Niin juu, täällä on muuten nämä laturin johdot vielä kiinni. Ne ei ole kuin kahdella tosta noin. Ne lähtee irti. Niin kyllä se siitä kohta nousee pois. Joo, mutta pitemmittä puhetta. Kyllä täällä projekti on käynnissä, mutta että vähän on nyt tullut taukoa. Mutta näihin kuviin. Jatketaan taas höpinää kun aihetta. Morjens.